Terve kaikki, tänään uusi videon parissa ollaan. Toinen Blender-tutoriaali. Idea tuli kommenteista tältä tyypiltä, mä laitan sen näytölle nyt. No niin, aloitetaanpas. Eli avataan taas Blender. Me aloitetaan, että me tehdään uusi projekti. Poistetaan kaikki. Näin. Nyt katsot, mä lisäsin silmän. Eli, mitä mä haluan, että te teette? Otatte sen silmän, laitatte näin. Menette X-asentoon, että näette paremmin. Laitatte sitä vähän alemmas, jotenkin näin. Sitten Duplicate Objects. Jos haluatte, miten tehdä silmätutoriaali, tykäkkää videosta ja tilakkaa kanava. Sitten katsotte vähän, että miten ne on. Ihan hyvin. Menette takas X-asentoon, sitten painatte Add Armature. Lisäämme yhden luun. Sitten painamme, eli nyt painamme meidän näppäimistöllä S ja vedämme sitä vähän, niin me saamme vähän kokoa. Näin. Laitatte sen ihan keskelle. Menette taas X-asentoon ja vähän laitatte näin. No, se on musta ihan hyvin. Ja sitten, mitä mä haluan, että teette. Otatte tämän. Menette Y-asentoon tällä kertaa. Painatte Shiftia, menette vähän ylöspäin, että näette paremmin. Painatte Duplicate Objects. Ja siirrätte sitä niin kuin ihan keskellä näin. Sitten käännämme sen. Ja ylös. Ja vähän ulos. Sitten laitamme vaikka näin. Painamme Edit Modeen. Painamme G:tä. Ja laitamme sitä vähän pienemmäksi. Tämä on hyvä koko. Sitten menemme takaisin Object Modeen. Laitamme sen tänne sisälle. Vedämme niin, että se on tuossa keskellä. Sitten, mitä mä haluan, että teette, on, että Duplicate Objects. Näin. Laitatte sen tähän eteen. Sitten menette Edit Modeen. Valitsette tämän. Sitten laitatte sen oikeaan asentoon. Näin. Sitten menemme X-asentoon. Ja näemme, että se on vähän vinossa. Ei voi vähän kääntää. Sitten teidän pitää valita nämä. Ja mitä mä haluan. Eli taas Shift. Valitse Control, Shift ja C. Näin. Sitten valitsette Tracking. Damn Wet Track. Näin. Ja hyvä muistisääntö on, tämän pitää olla vihreä. Se on tärkeää.
Eli mä näytän teille nyt esimerkin. Eli kun tää liikkuu tämän mukana. Eikö? Ja näin. Ja mä selitän pian, miten tää on tärkeää. Eli sitten, mitä me teemme, on, että me menemme pois pose-moodista, menemme object moodiin. Duplicatoimme tämän. Valitsekaa vain yksi näistä. Duplicate object. Näin. Sitten käännätte sen. Liikutatte sitä vähän eteenpäin. Tarkalleen tuohon. Näin. Tää on hyvä. Sitten, mitä seuraavaksi? Minä haluan, että te valitsette tämän ja tämän. Ctrl P. Ei kun se toimii. Ja näin. Ja kokeillaanpas tätä. Nyt meillä on tää silmäkin yhdistetty. Joka tekee niin, että kun liikutamme, silmä liikkuu mukana. Wow. Ja sitten yritämme yhdistää. Valitsemme tämän. Menemme Ctrl Bone. Nyt olemme lisänneet tähän luuhun. Eli kaikilla. Tää näyttää vähän rumalta, mutta toimii. Niin kuin näette, voimme testata tätä pose-moodissa. Se ei mene näin. Näin. Sitten mietimme uusia ratkaisuja. Varmaan näin. Sitten valitsemme Ctrl ja P. Bone. Sitten voimme aina testata, että kaikki toimii. Näin. Me valitsemme nämä kaksi. Painamme Duplicate Object. Ja siirrämme nyt tälle puolelle. Sitten voimme tehdä pienen testin. Tämä toimii oikein hyvin. Sitten tämäkin toimii. Te näitte varmaan itsekin ongelman. Tämä ei liiku tämän mukana. Niin, ja teemme saman kuin silloin. Näin. Valitsemme nämä. Sitten painamme Ctrl ja P ja Bone. Tämä tekee tälleen. Näin. Se liikkuu sen mukana. Näettekös? Sitten voimme testata näin.
Se liikkuu paljon paremmin. Ja voimme tehdä testin. Näette varmaan, se ei liiku tuon mukana. No, mitä me voimme tehdä, on me valitsemme nämä. Ja taas teemme control ja toisinpäin. Control, bone. Testaamme. Joo. Se toimii. Jotenkin. Bone. Ja nyt voimme taas testata. Noin. Ja testaamme nyt vähän varovaisemmin. Noin. Ja nyt ne katosi, eli vain lisäämme takaisin bone ja sitten vielä teemme näin, valitsemme tämän, Ctrl P, bone ja testi. Anteeksi, unohdin, rikoin tämän silloin viime kerralla. Älkää tehkö samaa virhettä kuin mä. Eli taas Ctrl, bone. Nyt nämä on yhdessä. Pitäisi käydä. Oh no. P, bone. Yhdistää niin, että kaikki toimii. Minä teen viimeisiä lauksia, näin, ja pose mode, ja voimme testaamme. Tämä toimii hyvin. Tärkeä juttu unohdettiin. Kannattaa aina tyypit katsoa tarkasti, mikä se ongelma on. Ja voimme tehdä testin näin. Ja toimisiko se nyt? Yhdist. Tuo ensin tämä luu, sitten Ctrl P, bone. Ja sen pitäisi toimia. Noin. Sitten Ctrl P, bone. Noin. Badabim bum bam. Tämä liikkuu erikseen. Tämä liikkuu erikseen. Kun tästä vetää, kaikki liikkuu. Ja kun tästä pyörittää. Ja jos te haluatte, te voitte ihan poistaa vaan tämän keskiosan tästä. Joo, testi. Noin. Noin.
Te voitte oikein tehdä tällä mitä haluatte. Noin. Tuo voi mennä ylös, alas. Tässä tutoriaalissa kesti kauan, niin arvostaisin suuresti, jos tilaisitte kanavan, tykkäisitte videosta. Ja jos haluatte miten tehdä silmätutoriaali, mä teen sen. Mutta mä pyytäisin, jos tilaisitte kanavan, tykkäisitte videosta. Seuraavalla kertaa nähdään toisessa videossa.